BC Päävalinta, Ville Into. Te voitatte tänään 5-4 Kastellissa Oulusti seuraa vastaan. Kerro päällimmäiset mietteet päivän pelistä. No tietysti täytyy olla onnellinen jätkien puolesta pinnoista. Oli meille tosi tärkeät pinnat. Pinnat oli, en mä tiedä, taisteluvoitto. Ei tänään niinku ollut ihan pallollisesti ihan sellaista peliä, mitä tietysti oltaisiin haluttu nähdä. Mutta toki se eilinen peli vähän paino siinä. Mutta kyllä tuohon puolustuspelaamiseen täytyy olla tyytyväinen kyllä, että oltaisiko me päästy yksi maali 5-5 tai jotain sinne päin, niin mun mielestä se on hyvä. Ja joukkue taisteli loppuun asti ja se antaa sitten taas aika hyvää dataa kyllä niin valmennuksella. Toistelevaan FBC:hän on F-liigan kaukaloissa kyllä totuttu, mutta tällä kaudella pisteitä on tullut ja nyt teidän pistepotti kasvaa jo 13 ja FBC ei vastaavallaista pistemäärää ole koskaan aikaisemmin yhdellä kaudella tienannut ja olette yllättänyt monet ja kateltiin tuolla selostamossa, että teillä on yhtä paljon pisteitä nyt kuin Happeella. Ja moni ei ole sitä varmaan uskonut, niin mikä on ollut teidän onnistuneen alkukauden taustalla? No kyllähän se, että miten toi kausi yleensäkin lähti liikkeelle, mutta ehkä tietynlainen henkinen homma, mitä ollaan pystytty tuomaan tällä kaudella, se itseluottamusta ja jätkille nimenomaan sitä niin kuin voittamisen kulttuuria sinne vähän. Niin kyllä se rupeaa näyttäytyä hyvältä, varsinkin itseluottamus. Ja me tehdään arki hyvin. Mun mielestä me tehdään niin kuin arki riittävällä tasolla tällä hetkellä, että puskee meitä niin kuin eteenpäin. Että ei siinä mitään niin kuin ihmeellistä sen enempää. Tehän joukkue off-seasonilla vähän muuttui. Eero Jalo oli tosi hyvä tänään. Eero Kuutsa, mun silmä oli tänään äärimmäisen hyvä. Niin muutama sana teidän uusista vahvistuksista tänään ja koko kauden mitas? No Jalo on ollut kyllä tosi kiimainen koko alkukauden ja Kuutsa parantaa niin kuin pelipeliltä, pääsee mukaan tähän ja täytyy olla tyytyväinen valmentaja, että meillä on kaksi tuommoista kaveria ja niin kuin kaikki muutkin toki, mutta tuo tietynlaista hyvää joukkueen henkeä sinne pilkettä vähän silmäkulmassa varsinkin Jalon puolesta ja Kuutsa tekee todella paljon työtä joukkueen eteen, että on kyllä tärkeitä palasia. Nyt kun Oulussa ollaan, niin varmasti yleisö haluaa vielä tietää, että mitkä on nyt sun ajatukset tästä uudesta ja nuorentuneesta Oulusta, kun ensimmäinen peli heitä vastaan on pelattu? Aika lämsämäinenhän tuo jo. ja hyvällä tavalla siis. On kyllä vaikea vastustaja. Sieltä voi tulla vähän mitä vaan. Toi kamppailu pelaaminen, fyysinen pelaaminen ja näin edespäin. Kyllä mä uskon, että Olsi tulee kyllä saamaan tällä kaudella vielä pinnoja tuolta. Askelmerkit vähän paremmin kohdilleen vaan, niin kyllä se rupeaa räpsyä. Mä kiitän Ville tästä ja ei muuta kuin äärimmäisen hyvää ja turvallista kotimatkaa. Kiitoksia teille. Kiitos. Yes.